Hyvää huomenta ja tervetuloa pitkästä aikaa maiden pariin. Tänään on tiistai 10.9. Toivottavasti mä sain laitettua tuohon alkuun päivämäärän oikein. Mä oon niin monta kertaa laittanut se vahingossa väärin. Mutta tosiaan mulla on alkanut nyt koulu ja mä pääsen pitkästä aikaa kuvaa teille taas opiskelupainotteisia maineita, mistä mä oon ihan super innoissaan. Mulla alkaa nyt siis 3. vuosi hammaslääkiksessä täällä Helsingissä ja tänä vuonna on kyllä tulossa ihan super jänniä juttuja, kun meillä alkaa klinikka. Me ollaan nyt siis ihan lopullisesti siirretty sieltä Meilahdesta Ruskeasuolle, missä ne meidän klinikkatilat sijaitsee. Mä pystyn tähän alkuun varmaan ihan hyvin kuvaamaan teille vielä koulusta juttuja. Meillä on ihan perusluentoja edelleen ja sitten sitä taitopajaopetusta, missä me hoidetaan sitä muovista päätä siellä taitopajassa. Te oottekin ehkä nähnyt sen jollain mun aiemmalla videolla. Mutta tosiaan sit myöhemmin syksyllä meillä alkaa tulee potilaiden seuraamista ja myös jopa omia potilaita, mikä on ihan tosi jännittävää, mutta samalla myös tosi siistiä. Niin sieltä mä en sit valitettavasti pysty tietenkään kuvaamaan yhtä paljon asioita potilasturvallisuuden takia. Mä tiedän, että montaa teistä kiinnostaisi hirveästi nähdä tätä mun koulua ja miten asiat siellä menee, mutta sieltä mä en tietenkään valitettavasti voi kuvata, mutta mä yritän sit kuitenkin kertoo tällä lailla teille sen verran, mitä mä pystyn. Että toivottavasti tää nyt ei haittaa ketään ja mä uskon, että te ymmärrätte kyllä varmasti kaikki tän tilanteen. Mutta tänään tänkin pääsette mun päivään mukaan, koska me ollaan juurikin siellä taitopajassa tänään ja sitten lisäksi on myös yksi luento. Joten ihan siinä kiva olla taas koulujuttujen parissa. Te olette tosi paljon pyydellyt, että voitko kertoa niistä lisää ja näyttää ja näin, niin nyt päästä tänään sitten näkemään. Kello on ihan kohta 7, mulla alkaa koulu 8, niin mun pitää äkkiä syödä mun aamupala tuolta ja sitten päästään lähteen. Aamupalassa ei mitään uutta, puuroa, pähkinöitä ja marjoja. Ja näköjään myös niin paljon kaurmaita, että ettei näe sitä puuroa ja sitten tietenkin kahvia. Vitsi, mä muuten nyt fiiliksissä, kun mä oon pystynyt tällä viikolla mennä autolla kouluun, koska julkisilla mulla menee noin 50 minuuttia ja autolla tyyliin 15 minuuttia. Mä en ymmärrä, miten ne voi kiertää niin pahasti, mutta nyt nautitaan tästä autoilusta sen aikaa, kun pystytään. Niin. No, mutta toivon sitten tuolta ei tule, että nähtävä saa kiinni pakko sieltä. Eikö? No, tuu tuohon viereen. Koulupäivä oli siinä, taitopajaa ja luentoja siis, ja sitten mä kävin hakemassa banaanin tosta lähikaupasta. Mä menen nytten Lindalle, se tekee töitä ja mä teen kouluyhtiä siihen asti, että meillä on ryhmäliikuntatunti. Linda ei ole kyllä vastannut mun viestiin, mä toivon, että se on kotona ja sillä on ok, että mä menen sinne. Kyllä me ainakin eilen puhuttiin, joten ehkä se on ihan messissä. Ja tulee tosi hauskaa, se oli joku flow, joku lihas, flow strong, joku tommonen tunti. Me ei ole kukaan oltu sillä aiemmin. Johanna tulee siis meidän kanssa myös sinne, niin kiva päästä treenailemaan niiden kanssa. Mulla on tosiaan kevyempi viikko tällä viikolla treeneistä. Eli mä saan tehdä muutamaa ryhmäliikuntatuntia. Semmoista ei mitään mega hiittiä, vaan semmoista
suht rankkaa, mutta ei liian rankkaa. Ja sit mun pitää tehdä yksi yläkroppatreeni ja yksi alakroppa, mutta mä saan valita ne, että siitä mun ohjelmasta, että minkä yläkroppa ja minkä alakroppa mä teen. Niin me oltiin eilen tosiaan jumpassa Lindan ja Johannan kanssa ja nyt tänään me mennään sitten tuolla jollakin hommatunnille, mistä mä en tiedä mitään. Mutta katsotaan, toivottavasti on hauskaa. Mutta täällä on tosi kuuma ja mulla on neule päällä, niin mä alan nyt ajaa, että mä saan ilmastoinnin päälle. Niin palataan myöhemmin. No niin, mä pääsin Lindalle sisään, vaikka se ei mulle ikinä vastannutkaan, joten success. Mä teen täällä nyt muistiinpanoja parodontiitista ja Linda ja sen poikaystävä tekee töitä tyyliin yövaatteissa vielä, mutta meillä on täällä ihan hyvä työkommuuni nyt, niin odotellaan, että tuleeks Johanna tänne? En mä tiedä, ehkä. Mutta toivottavasti ei, koska se on helpompi, että me lähdetään kaikki vaan suoraan, eikä että me kokoonnutaan tänne. Totta. Mut joo, odotellaan vaan, että kello tulee 5, sitten me lähdetään jumppaamaan. Ja muistatko Linda sen tunnin nimeä? Mä muistan vaan, että se oli Flow jotain. Go Flow. Go Flow. Meillä ei ole mitään hajua, mitä se on. Ainakin ennen jumppatunti oli aika vaikea, niin mulla ei odotukset mitenkään hirveän korkealla. Katsotaan, jos mä saan ehkä yritettyä kuvattua sieltä jotain, koska se ainakin se esimerkkivideo näytti ihan superhauskalta. Oikeesti tosi vaikee, siis mä en tiedä, jos mä sain hirveästi kuvattua teille mitään, koska toi tunti oli tosi nopeatempoinen, niin mun pitää ne juosta laittaa kameraa, juosta ottaa se pois ja mennä siihen vitsin vaijeriin kiinni ja kaikkea. Mut oli ihan tosi rankkaa ja oli jotenkin, ne jutut meni ihan hyvin, mut siis mulla oli ainakin haasteita, että se pysyy oikeassa kohdassa se pehmusten asia, mutta aiotaan kyllä varmasti mennä uudestaan. Ja jos joku kiinnostui tuosta tunnista, niin toi oli siis Fittammistossa. Mä oon saanut sinne ton kortin yhteistyönä joskus varmaan 2 vuotta sitten tai vuosi sitten, milloin toi sali on avattu, niin silloin, mutta mä en oo hirveästi käynyt siellä sen takia, koska se on kuitenkin vähän kaukana musta. Mutta nytten kun mun koulu on siinä Ruskeasuola, niin siitä ei ajeta Tammistoon kuin ehkä 15 minuuttia, niin sit mun on helppo koulun jälkeen käydä siellä jollain ryhmäliikuntatunnilla ja tulla sitten kotiin. Joten oikein hyvä tunti ja voin suositella. Nyt mä aion kuitenkin vielä ennen kuin mä menen suihkuun ja syömään, niin esitellä teille Junkyardilta pari juttua. Te tykkäsitte siitä haulista viimeksi tosi paljon ja te tykkäsitte myös alekoodista, niin aion jakaa tällä kertaa myös sellaisen. Eli koodilla ROOSA15 saatte 15% alennusta syyskuun loppuun asti, eli 30.9. asti. Ja tää koskee kaikkia tuotteita, mutta ei käy jo alennettuihin tuotteisiin, mutta muuten kaikkiin. Mutta nyt mennään näihin mun valitsemiin juttuihin. Ensimmäisenä eräät kengät, mistä mä oon ihan sika innoissani. Mä oon nähnyt näitä kenkiä ihan hurjan monella, varsinkin testareilla, mutta mulla ei itselläni ole koskaan ollut näitä, niin mä oon nyt ihan sika innoissani, että mä pääsen testaamaan näitä. Kyseessä on nimittäin Dr. Martensit. Nää on mallia DMC Original 1460. Mä en tiedä, onko tää se perusmalli, mitä tosi monilla on, mutta mun mielestä tää on ainakin tosi kiva. Tässä on suht paksu pohja ja nää on tommoset nilkkurimittaset.
Ja siis nämä on ihan sairaan päheet ja musta on loistavaa, että nämä kestää vettä, koska Suomessa semmoiset kengät on oikeasti aika hyödylliset. Niin mua vähän jännittää vaan se, että nämä pitää sisään ajaa, koska nämä kuulemma alkuun hiertää ihan älyttömästi, mutta sit kun tää alkaa muotoutua sun omaan jalkaan, niin sit nämä menee niin kuin hansikas konsanaan sun jalkaan tai käteen. Tai huono vertauskuva. Mut kuitenkin, niin näistä mä oon ihan sikainnoissani. Sitten seuraava juttu on tää Filan ja Junkyardin yhteistyömalliston pitkähihanen, koska mulla ei jostain syystä oo melkeinpä yhtään pitkähihaisia paitoja, joten tää tulee varmasti tosi hyvään käyttöön. Tässä on heijastinmatskua nää hihojen sivut, missä lukee siis Fila, mikä on mun mielestä aika hauska yksityiskohta. Ja sitten tässä lukee vielä neonvärillä toi Fila ja täällä alhaalla on vielä Junkyardin logo. Mulla on tää koossa XS ja tää on aika tämmöi rennon ja reilun kokonen. Eli jos mietit isomman tai pienemmän koon välillä, niin suosittelen ottaa sen pienemmän, koska tää on tosiaan XS ja tää on oikeasti aika rento. Mut ihan super mukava päällä, joten pääsee varmasti paljon käyttöön. Sitten seuraavana parit housut. Mä tilasin nää samat reisitaskuhousut viime kerralla beigessä sävyssä ja ne on ollut niin mukavat ja mä oon niin ihanat ja mä oon tykännyt niistä niin paljon, niin nyt mä päätin tilata ne samat mustassa värissä, mutta ne viime housut oli S-sät ja nyt nää on XS-sät, koska ne S-sät oli vähän löysät tai että mun oli pakko todellakin pitää aina vyötä, että muuten ne niin kuin valahti tosi alas mulla, niin nyt tää XS on just sopiva mulle. Nää on tosiaan Junkyardin omaa mallistoa. Ja on kyllä tykännyt tosi paljon nytten tästä trendistä, että reistaskuhousut on trendikäitä, niin on tykännyt kyllä siitä, koska musta nämä on ihanan rennot ja mukavat, mutta silti tyylikkäät. Ja sitten toiset housut on ihan tämmöset perusvaaleet farkut. Nämä on nyt tämmöset boyfriend mom jeans, mitkä ikinä onkaan, mutta tämmöset vähän reilumman kokoiset, kuitenkin korkealla vyötäröllä, eli nämä on varmaan mom jeansit. Mutta tosiaan näistä mulla on koko 28 ja nää on just hyvän kokoiset mulle. Nääkin on tosi rennot. Vaikka mä tykkään periaatteessa tosi paljon sellaisista perustiukoista pillifarkuista, niin myös tämmöiset rennommat on välillä tosi jees, että aina ei jaksa pukeutua semmosiin makkarankuoriin. Ai niin, ja sit vielä yhdet housut, mutta nää on shortsimittaiset, eli näinkin tämmöiset mustat shortsit. Mä luulin ekana, että nää olisi ollut sellaista kahisevaa treenimatskua, kun mä katsoin näitä siellä sivuilla, mutta nää olikin kollegekangasta, mutta ei se haittaa. Kyllä mä uskon, että mä voin silti käyttää näitä treenatessa ja ainakin kotona aina hengaillessa. Täällä sivussa lukee Nike ja sit tässä on taskut ja narulla voi kiristää tästä vyötäröltä. Mulla on koko S ja voin kertoa, että nää on ihan supermukavat. Mä oon asunut näissä kotona aina silloin, kun mulla ei ollut kylmä. Ja sitten viimeinen juttu. Ja mua harmittaa niin paljon. Tää on lempituote mun tästä tilauksesta. Ja enköhän mä oon jo sotkenut tän paidan. Ja tää ei oo ensimmäinen kerta, kun mä sotken tän paidan tällä kyseisellä asialla. Vaan tämä on tyyliin kolmas kerta. Eli kyseessä on tämmönen ihan sairaan ihanan värinen, tämmönen utunen vihreä, maailman pehmein kangas sisältä tällainen Nikein college-paita. Ja katsokaa. Näettekö tuon vihreän tahran? Täällä on myös lisää. Se on pestokastiketta, mikä ei niin kuin varmaan tuu lähteä pesussa. Siis, mä rakastan iso omenan pastaboksin sitä pestoannosta. Ja jostain syystä aina kun mä syön sitä, niin mä onnistun levittämään sitä mun vaatteille. Ekalla kerralla siitä meni semmoiselle valkoiselle teepaidalle, mutta koska mulla oli semmoista siis valkoisille kengille tarkoitettua pesuainetta, niin mä sain sillä ns. Valkastua sen tahran pois. Mutta sitten sen jälkeen sitä meni mun vaaleanpunaiselle Gymsharkin ihanille housuille ja nyt tälle paidalle. Ja mä en tiedä, voinko mä käyttää näihin sitä samaa valkaisevaa ainetta, koska nää on värillisiä, niin mä en tiedä, lähteekö näistä väri. Ja mä harmittaa niin paljon, koska tää paita oli niin ihana. Miksi mä oikeesti sotken aina kaiken? Mut joo. Mun pitää ehkä soittaa äitille ja kysyä vähän, että mitä mä voin tehdä. Siis onni sinänsä, että vihreä pestokastike meni vihreälle paidalle, mutta kyllähän se nyt sieltä silti näkyy siis. Jos mä jonkun asian haluaisin maailmassa osata, niin syödä nätisti. Mutta
ehkä se siitä sitten. Mutta tosiaan, kaikki linkit löytyy tuolta alhaalta. Jos sä tykkäsit jostain noista vaatteista, haluaisit ehkä harkita itsellesi tai jollekin sun tutulle, niin käy katsoa ne sieltä ja muista käyttää sitä Roosa15 alakoodia, niin saat sitten 15% hinnasta pois. Nyt mä menen suihkuun syömään, koska mulla on ihan hirveä nälkä. No niin, nyt on kaikki hömpäsarjat, Love Islandit ja BB:t ja kaikki katsottu. Ja mä en oikeasti voi uskoa, että minä, joka on ennen niin kuin sydämensä pohjasta vihannut kaikkia tommosia temppareita sun muita, niin nyt sitten varmaan lähinnä Lindan ja Janinan seurauksesta olen sitten päätynyt katsomaan niitä. Ja nyt olen ihan koukussa, mutta toisaalta ihan hauska katsoa sit välillä kiireisen arjen vastapainoksi tommoista aivot narikkaa hömppää. Ja tuommoisesta hömpästä puheen ollen, niin jos et ole kuunnellut meidän uusinta podcast-jaksoa, niin me kuuntele ihmeessä se. Se on nimittäin kunnon reality rant. Me puhutaan just Love Islandista ja BB:stä ja muista ja mietitään, että mitä me itse olisi tehty niissä tilanteissa ja voitaisiko me ehkä jopa hakea sinne. Niin käy ihmeessä kuuntelee. Mä laitan linkin tonne suplaan, mistä päästä kuuntelee. Meillä on tullut 6 vai 7 jaksoa jo tässä uudessa kaudessa, niin käykää kuuntelee se. Suplaa voi kuunnella joko silleen, että sä lataat sen niiden appin, tai sitten vaan, että meet selaimella suplaa.fi, niin molemmilla keinoilla toimii tosi hyvin. Mutta muuten mä oon nyt saanut mun aamupalan valmiiksi tuonne keittiön, pakannut tavarat huomiselle, niin mä toivotan teille hyvää yötä ja kiitos tosi paljon, että katsoit tämän videon. Muista kommentoida, mitä tykkäsit, tykätä videosta ja tilata kanava, jos olet tehnyt sitä vielä, niin me nähdään taas pian uuden videon parissa. Moikka!